Mitä mieltä trunkkareista? Mitä mieltä? Mitä mieltä? Ei mu. Musta epeli. Musta epeli. Musta epeli soho. Musta epeli soho on tiellä. Ei vittu. Ei vittu. Kerrotteko me katsojille mitä källiä sinä nyt oot tehnyt? Se on tämä kaveri kuule, niin se on jotain niin liukunut tämä, mutta se on minun alta vetänyt tämän pois, tämän petarin. Ja petari oli tiellä, lattialla ja siinä on leppäkerttu, oli kaverina. Tämä Bruno leppäkerttu, näytäpäs tämä leppäkerttua nyt. Tämä leppäkerttu oli siinä patjanpäällä kaverina ja siinä se makas. Olit varastanut, niin. Varastit minun pettaspatja. Olit varastanut petarin perkele. Ensi lauantaina on sitten varmaan radiota taas. Radiota ja... Tuikattaan tuosta lauantaan päiväkahvit. Lauantaan päiväkahvit laitetaan tuosta tulemaan. Ja... Jokuhan mulla kysyi sille, että onko mulla tuohon ylivilikkaiden lääkitystä, niin... Minkäs takia sinun tarvitsis lääkitystä, että tuota... Että joku, jos joku olisi niinku typeriltä, niin se, että tota, lähettää luonnollista energisyyttä. Jos ihminen on energinen ja vilikas, niin eihän sitä nyt Herran Jumala liäkkeellä. Se olisi hirve. Sehän se isoin virhe, että lähettää liäkkeellä sitä niin tota, tukahuttamaan. Minäpäs kerron, mikä se on nimeltä. Se on nimeltä elämän ilo. Se on elämän ilo nimeltään se, että tuota... Mutta tieten niin, mutta eihän sitä tietenkään kaikki voi tykätä, jos mies laulaa ja tanssii tuota alusasukkelassa keittiössä, niin tuota... Että semmonen, kun se olisi hyvä sitten, että oltais räkää poskelle ja yössä, että vittu mihinkä minä menen? Minkäänlaista lääkettä en tule kyllä suuhuni laittamaan. Mä tiedän muutamia semmoisia ihan tuttujakin, että tota... Ne syöpi turhaan niitä ja... Ensin syyvää sitä lääkettä ja sitten siihen tarvittaan toinen lääke ja kohta tarvittaa jo uni... Sitten tarvittaa jo unilääkkeitä ja ei pysty tekemään sitä, kun pitää olla... Niin se johtaa... Niin se on nähnyt monen kohdalla, niin se johtaa vaan semmoiseen kierteeseen. Eli koko elämä on niihin perkeleen nappuloiden varassa. Räkää poskella saatana olla ja kuutamalla päivästä päivää. Että lyhyesti sanottuna, että mieluummin minä olen energinen ja tanssin tiellä alusasukilassa ja mölisen tiellä kotona, kun tuota, vejän liäkkeitä ja on vittu kuutamalla. Minä otan kahvia. Kahvi tulee pannusta. Eilen yöllä on yksi akka ollut tänne tulossa, kolme akka yöllä varmaan todennäköisesti suoraan baarista, niin minä sitten sanoisin, että tulee selvimpään mieluummin, että tota kyllä sitä on vaan semmoinen kammo tullut niihin persepäriinnöihin, että Varsinkin kun itse olet selvimpää, niin se vaan on aina se humalainen akka, että se suottaa se ryppyreikä perähtee. Silloin kun olet sitä pillua nuolemassa, niin ei vaan pysty. Eilen illalla se tuli just vielä videon kahtamaan, kun Pasi on Vierahon Pasi Facebookiin laittanut, kun siellä on se 90-luvun tuotos Pasin luona, niin juomassa sitä kiljua, niin
Pasi sitä kuvaa sinne, niin sillä hän rupesi perse ruplattamaan sillä tytöllä kuin papupataa. Papupataa, niin tota... Ja se oli sama juttu, kun se yksi akka oli kerran minun luona, niin... Humalassa tuli, niin... Se kuule rymyys sillä minun sängyssä kuule, niin sillä lenti oksennus kuule toisesta piästä ja persehuuti. Persehuuti kalinkata perkele, niin... Oho...